Sitten kuulostelemme tuulimyllyjä. Voisi ajatella, että tuulivoimalla ei ole maailman äänekkäin masina. Niin, mutta kun nuo roottorin siivet leikkaavat ilmaan, niin siitä syntyy suhinaa. Ja kun siipi ohittaa tuulimyllyn rungon, siitä syntyy peräti humahdus. Ja kai tuo mekanismi itsessään myöskin jonkinlaista jurinaa aiheuttaa. Kyllä, ja fakta on joka tapauksessa se, että tuulivoimalat ovat jo aiheuttaneet lähinaapureissa nurinaa. Joskus se on niin kova se melu, ettei oikein viitti olla tässä pihalla. Oikeastaan minun mielestähän niin ne pitäisi purkaa. Jos ajattelisi, että betonimylly käy pihalla koko ajan, niin sen tyyppinen on niin kuin laadultaan se ääni, mikä kuuluu. Ja se kuuluu ihan huoneistoihin sisään. Se on asia, jota ei saa niin kuin hetkeksikään mielestään, kun on tässä kotona, katsoo televisiota koko ajan siellä taustalla, käy se jurina. Ja se on yötä päivää mielessä. Aina kun yölläkin havahtuu, jos yrittää nukkua, niin vaikka on korva tyynyssä, niin se jurina tulee läpi sieltä koko ajan. Eli nukahtamisvaikeuksia on tullut, eli tuulivoimaloiden synnyttämä ääni on semmoista, joka tunkeutuu sisäpuolelle taloon ja se on semmoista jaksollista ääntä, eli siihen ei totu ja tutkimusten mukaan siihen ei totu ja henkilökohtaisesti kokemusten perusteella siihen ei totu siihen ääneen. Päinvastoin se vaan vaikeutuu, eli korva oppii kuulemaan se ääni ja se erottaa todella helposti. Siellä kun tiedetään, että passuääni menee rakenteiden läpi ja sille ei voida rakentaa mitään äänilukkoja eikä vastaavia ansoja. Että siitä vaan joudutaan niin kärsimään tai sitten sitä pitäisi niin jollakin muulla siirtää sitä lähdettä varmaan käytännössä. Äänen vaikutus on hyvin yksilöllistä, että joku tuntee jo seinäkellonkin tikityksen häiritsevänä. Tuulivoimalan juurella voisi estää kaikessa rauhassa ilman kuulosuojaimia, nimittäin tähän ei paljon desibelejä kuulu. Ongelmana on tuo tuuliäänen monipuolisuus. Siipien kärki aiheuttaa suhinaa, siiven kohdatessa rungon syntyy kohahdus, sen lisäksi generaattorista lähtee oma äänensä. Vähän kauempaa kuunneltuna tämä kuulostaa katkonaiselta huohotukselta, jossa on matala jylinä pohjalla. Haminan tuulivoimalat Summaan ja Mäkelänkankaalle suunniteltiin vuosina 2009 ja 2010. Mäkelänkankaalla 2 voimalan käyttöä jouduttiin pian rajoittamaan vaihteistomelun takia. Vika on nyt korjattu ja melumittaustuloksia odotetaan. Haminan kaupunki sovelsi rakennuslupia myöntäessään valtioneuvoston vahvistamia meluarvoja. Miltä vuodelta nuo ohjearvot olivat? Ne on 90-luvun alusta ja ne ei kyllä oikeastaan tuulivoiman melun arviointiin kauhean hyvin sovellu. Valtioneuvoston päätös on yhä voimassa, mutta ympäristöministeriö julkaisi vuonna 2012 tuulivoiman rakentamisen suunnitteluoppaan, jossa asetettiin uudet melurajat. Se on huomattava ero. En usko, että tähän olisi myllyjä pystytty rakentamaan, jos näitä uusia suunnitteluohjearvoja olisi silloin ollut jo olemassa, mutta se on ihan jälkiviisautta tässä vaiheessa. Kyllähän niistä lähtee melua, mutta se, että mikä on kohtuullinen taso ja miten se mitataan ja määritellään, niin se on näissä niin kuin avainkohta. Tällaisella mittarilla saa hyvin mitattua liikenteen tai teollisuuden äänen yleistä voimakkuutta, mutta tuulivoimalan ääni riippuu maastosta, voimalatyypistä ja vaihtelevasta tuulen suunnasta ja nopeudesta. Tietysti tuulivoiman melussa ongelma ei ole se melun äänekkyys, vaan melun laatu. Talatajuisuuden ongelma on se, että se kulkeutuu ulkovaipan rakenteesta niin sisälle. Niin se tosiaan voi aiheuttaa sitten unen häirintää, keskittymisvaikeuksia ja pitkään jatkoessa tietysti niin sillä on terveydellisiä vaikutuksia. Suurimmat sallitut desibeliarvot on määritetty tasaisen melun mukaan. Nopeita äänipiikkejä sisältävä impulsiivinen melu on eri juttu.
Noin kilometrin päässä Summan tuulivoimaloista ongelman aiheuttaja selvisi vasta, kun mikrofonit tallensivat sisä- ja ulkopuolella ääntä 2 kuukauden ajan. Meitähän on tutkittu, että nyt häiritse on tämä 125 hertsinen taajuus, niin sitä lähtöarvoa ei annettu missään vaiheessa. Eli se nyt tulee vasta mittausten jälkeen selville, että tämä on se, joka häiritsee. Ja tämmöistä ääntä ei ole olemassa? Ei, että se on nyt vasta kun on 2 kuukautta ollut mikit kotona, niin siinä vaiheessa havaittu. Aika mielenkiintoista huomata, että ollaan tämmöisellä eturintamalla, että on kauheasti tuulivoimalla hankkeita menossa ja nyt ensimmäistä kertaa oikeasti on tutkittu ja aika järkyttävää, että tässä vaiheessa tutkitaan vasta asiaa. Että Joo, joku tohtorismies sanoi, että täällä tehdään oikeasti joku ihmiskokeita, tutkimatta rakennetaan. Vaikka tietohan on oikeasti ollut. Nythän se on pikkasen niin kuin villiä tämä rakentaminen. Eli valtiovalta ensin laittaa tämmöisen aika tiukan tavoitteen tälle uusiutuvalle tuulienergialle ja rakensi sen tukipolitiikan ja sitten vasta niin kuin kaikki viranomaiset, puolustusvoimat, liikennevirasto, kaikki sitten ympäristökeskukset niin kuin huomasivat, että näitähän tuleekin tänne Suomeen ihan valtavasti näitä voimaloita ja sitten sen jälkeen ruvettiin miettimään, että mitä se aiheuttaa. Tarvitaan laki, jossa selkeästi ohjeistetaan tämä prosessi, miten tuulimyllyjä voidaan rakentaa ja varmaan tarvittaisiin parempia ja selkeämpiä mittauksia. Sen lisäksi pitäisi määritellä raja-arvot, kuinka kauas tai kuinka lähelle niitä myllyjä saa rakentaa. Sen meluarvo olisi siinä mielessä tärkeä, että nähdään, että voiko sinne alueelle ylipäätään näiden kaikkien muiden edellytysten mukaan niin rakentaa sitä tuulivoimaa ja sitten sen jälkeen toiminnanharjoittaja voisi valita siihen sopivat voimalat. Tänä päivän kumminkin olemassa olevat voimalat on monesti rakennettu liian lähelle asutusta, eli haittoja on odotettavissa tavalla tai toisella. Mikä on se riittävä etäisyys? No se on taas niin, että lähtökohtaisesti tänä päivän kumminkin puhutaan, että se pitäisi olla noin kilometri, mutta sekin tietysti tilanteessa niin on liian vähän, eli jo siitä pidemmälle kilometri, 1,5 kenties olisi sellainen raja, eli haittoja ei olisi niin merkittäviä haittoja odotettavissa. Lähimmillään tuulivoimaloita on suunniteltu jopa alle 500 metrin päähän asutuksesta. Lähellä on halvempaa. No se johtuu siitä, kun täällä on sähkölinjat valmiina, niin siihen haetaan sitä kustannussäästöä, että se menisi lähellä voimalinjaa. Rahastahan tässä on kysymys ja rahastahan tämä on koko homma lähtenyt. Minä tiedän sen kiireen, että se on siitä, että edellinen kauppa- ja teollisuusministeri lupasi sen 2 miljardia, niin kyllähän se sieltä tulee eikä mistään muusta. Se on bisnesasia vaan. Ja sittenhän eipä tueta tätä maalämpöä eikä aurinkoenergiaa tuottamista. Jos samanlaiset rahat pantaisiin siihen, niin ei tarvitsisi tuollaisia myllyjä tuonne rakennella pitkin maita ja ihmisten harmiksi. Niin, tervetuloa ajankohtaiseen kakkoseen. Taamir Fared, tuulivoimajohtaja Taaleri-tehdas Oy:ssä ja tuulivoimayhdistyksen hallituksen jäsen. Kiitoksia. Ja tervetuloa Kalevi Nikula, tuulivoima kansalaisyhdistyksen puheenjohtaja. Kiitos. Suomessa eletään varsinaista tuulivoimabuumia nyt. Tuulivoimaloita on 2000 suunnitteilla ja ne ovat sellaisia näsineulan korkuisia myllyjä, ei mitään pieniä pelejä. Pitäisikö tuosta tuulivoiman melusta olla oikeasti nyt huolissaan? Tässä kyseisessä tapauksessa, mikä näimme äsken, niin tässä on kyse aivan todellisesta tuulivoiman meluhaitasta. Ja tämä johtuu nimenomaisesti teknologisesta viasta näistä tuulivoimasta, ja kuten kuulimme, niin siellä on vaihdettu nyt vaihdelaatikoita näihin Hyundai-voimaloihin, ja sitten myös näihin toisiin Haminan Summan voimaloihin on tehty myös parannuksia. Eli tässä on kyse vain ja ainoastaan tämmöistä yksittäistapauksista, ja mikä tärkein tehtävä meillä nyt on saada ihmiset ymmärtämään, että nämä yksittäistapaukset, jotka ovat olleet koko alan kannalta erittäin valitettavia, niin nämä ei todella kuvaa sitä tuulivoiman todellista aiheuttavaa ääntä. Miten sanoo Kalevi, onko kysymys nyt muutamasta rikkinäisestä myllystä? Ei muuten ole. Kaikki hyvin? Ei ole. Kannattaa katsoa, mitä on tapahtunut Tanskassa, mitä on tapahtunut Hollannissa, mitä on tapahtunut ympäri maailmaa.
Wisconsinin osavaltio Yhdysvalloissa esimerkiksi äskettäin kielsi tuulivoimaloiden rakentamisen alueen, koska siellä oli 1257 kaupunkia valittanut siitä, että nyt tämä melu pitää tutkia. Suuren tuulivoimalan melu ei ole mikään tekninen vika, vaan se lähtee sieltä korkealle pyörähtävien lavojen kärjestä, joiden kärkinopeus on 60-85 metriä sekunnissa, eli 200-300 kilometriä tunnissa. Ja se humadus kuuluu siitä, kun se lapa ohittaa se rungo, ja siitä lähtee bassoääni. Niin nyt itse asiassa taitaa olla, että meillä on täällä joku ääni nyt. Mikä ääni tämä on? 125 hertsiä varmaan. Ja Eli tämä on juuri se ääni, joka lähtee sitä, kun se lapa ohittaa rungon. Ja tämä ei pidä paikkansa, vaan tämä ääni lähtee siitä, että tämä voimala, sen konehuone lähtee resonoimaan tämän tornin kanssa, jolloin tapahtuu sellainen, mikä ei normaaliin voimalaitokseen kuulu. Eli syntyy kapeakaistainen resonoiva taajuus tänne torniin. Ja tämä ei nimenomaan tämmöinen ääni kuulu normaalisti toimivaan tuulivoimalla. Tähän nimenomaan ympäristöministeriön tämä melutyöryhmä niin onko siis niin, että aina jos tuulivoimalasta kuuluu melua, niin se on vika? Ei missään tapauksessa. Tuulivoimalla ei pidä ääntä. Tuulivoimalasta lähtee ilman muuta ääntä, se on selvä asia, mutta tällainen kapeakaistainen 125 Hz kaista ei kuulu tänne tuulivoimalan meluun ylikorostuneesti. Ja nyt myös tämä ympäristöministeriön tämä mittaustyöryhmä totesi, että tämmöinen nykyaikainen hyvin toimiva voimalaitos ei tällaista ylikorostunutta kaistaa pitänyt sisällä. Kalevi. Suuren tuulivoimalan melu vastaa suuren rock-konsertin melua, eli se on noin 105-110 desibeliä. Sillä erotuksella, että rock-konsertin ääni on soivaa, eli tonaalista melua, se lähtee maanpinnalta. Jonkun mielestä, ei kaikkien mielestä. No okei, myönnetään. Mutta tämä ääni lähtee sitä lapojen kärjestä, jotka pyörähtää jopa 225 metrin korkeuteen. Suuren tuulivoimalan äänestä yli puolet siitä melupäästöstä syntyy tällä hyvin matalataajuisella 20-200 Hz taajuudella, jonka ihminen kuulee bassoäänenä. Ja kun se lähtee sieltä korkealta, se ei vaimene ilmakehässä, vaan se kulkeutuu kilometrien päähän ja tulee seinien läpi, ihan niin kuin tässä Haminan tapauksessa siitä. No tuossa Haminan voimalamies antoi vähän ymmärtää, että niin kuin kellon tikityskin ärsyttää, jos se on ärsyttääkseen. Onko tässä Taamille sellainen vaara, että ihmiset ikään kuin herkistyvät nyt näille äänille niin, että alkaa ottaa koppaa niin sanotusti. Ja sitten kun ottaa koppaa, niin ottaa koppaa ja sitten valitetaan tuulivoimalasta. Totta kai tämmöinen on aina erotettava, että voi aiheutua todellista meluhaittaa. Mutta sitten ihmisten asenne vaikuttaa merkittävästi siihen, kuinka he tämän äänen kokee. Sitten tällainen pelottelu nimenomaan tästä äänestä ennalta niin kuin vielä pahentaa tätä koettua haittaa. Eli tämä on niin kuin se todellinen syy, tämä ennalta pelottelu tämmöisillä vaarallisilla äänillä ja muuta, ja se on erittäin vaarallista. Tässä Haminan tapauksessa kyseessä oli siis mitattu terveyshaitta, joka todistettiin sillä, että kun se vihdoin mitattiin, sen jälkeen kun se voimala oli pyörinyt jo 2 vuotta siellä. Suomalaisista noin 2/5 on todistetusti meluherkkiä. Siis meluherkkyys tarkoittaa niin kuin sitä, että se on lääketieteellinen termi. Siellä toisessa päässä on se 40% ihmisistä, jotka voi olla hyvin meluherkkiä, ja sitten toisessa päässä on niitä, jotka ei välttämättä häirinny siitä. Mutta kun se voimalan ääni on koko ajan tämmöinen epätasainen, eli hyppivä, niin siitä syntyy se ongelma, että kun normaalistihan kuuloaisti tottuu, esimerkiksi liikenteen melu, joka on tasasta, se tottuu jopa rautatieliikenteen meluun, koska se ei ole mitenkään hälyttävää. Mutta kun ihmisen kuuloaisti on pohjimmiltaan hälytysaisti, jonka tehtävänä on varoittaa siellä ympäristössä esiintyvistä ihmeellisistä äänistä, niin tähän tuulivoima-ääneen ei voi tottua. Se ongelma on siinä, että siihen ei voi tottua. Okei, katso, tässä on aika paljon tulkinnallisuuksia myöskin tässä asiassa, ja katsotaan nyt esimerkki uudesta kaupungista. Tässä oleellista on se, että katsotaanko desibelit siitä, mitä valmistaja on tuulivoimalalle ilmoittanut, vai siitä, mitä on mitattu oikeasta toimivasta tuulivoimalasta. Tämä on vähän semmoista mystistä hommaa ollut, että välillähän siellä lukee vaan, että perustuu jonkun asiantuntijan arvioon. Ei voida niin kuin jäljittää sitä, että mitä hän on oikeasti tehnyt. Uudenkaupungin Muntilan tuulivoimala-alueella laskennallinen melu on saatu asettumaan siten, ettei yhdessäkään asuinta- ja lomarakennuksessa ylity 40 desibelin raja. Jari Vihriälä on verrannut konsultin tekemää karttaa Pohjois-Suomessa toimivan tuulivoimalan mitattuihin arvoihin. Niin, se on mitattu näitä Vestatsen V112
voimaloita diplomityötä varten ihan tahan tarkkaan samat tuulivoimalat ja saatu sitten sellaiset arvot, että 40 desibelin raja kulkee noin 800 metrin päässä tuulivoimaloista. Tässä on niin kuin mitattujen ja meluselvityksen välinen ero todella suuri. Melumallinnuksissa äänen voimakkuus ja laatu perustuvat valmistajan antamiin tietoihin. Lavan kierroksen aikana rungon kohdalla saattaa syntyä häiritsevästi humahtava toistuva ääni. Jos tätä amplitudimodulaatiota on, pitäisi ympäristöministeriön ohjeiden mukaan lähtömelua korottaa vielä 5 desibelillä. Ja käytännössä sitten tarkoittaa metrimääräisesti noin, voisi sanoa ehkä 500 metriä kauemmas sitten pitää sijoittaa ne tuulivoimalat, kun otetaan se huomioon. Niin, Taamir, tuo Muntilan tuulivoimapuisto on sinun yrityksesi hanke. Ja tuossa, jos mä et oikein tulkitsen, niin Tuulivoima kansalaisyhdistys esittää, että tuo melumallinnus on niin kuin kaunisteleva, että oikeasti ne myllyt pitävät kovempaa metilää kuin mitä suunnitelmissa on oletettu. Pitääkö paikkansa? Eli tässä Jari viittaa nyt siellä pohjoissa Iin Olhavan tehdyssä puistossa tehtyihin mittauksiin, jossa noin 600 metrin etäisyydeltä mitattiin tätä ääntä 8 voimalasta. Ja mittauspiste oli hankealueen aivan keskellä, jossa 8 voimalaa vaikutti tähän mittaustulokseen. Täällä mitattiin 41 ja 42 desibeliä. Muntila-hanketta ei voi missään tapauksessa verrata tähän. Ensinnäkään sen takia, että meillä ei sinne ole tulossa Vestaksen voimaloita, eli itse voimalakin on täysin eri. Ja lisäksi tämä kyseinen kiinteistö, mikä lähimpänä siellä on, niin on vain ikään kuin yhden voimalan. Okei, onko tämä Muntilan hanke nyt jotenkin pysähdyksissä valitusten? Joo, eli Muntilassa on tullut muistutus ja sitä hallinto-oikeus nyt sitten käsittelee. No onko tässä sellainen vaara olemassa, että näitä on 2000 näitä suunniteltuja hankkeita, että kun Kalevi tekee työnsä hyvin kansalaisyhdistyksessä, että nämä alkavat niin kuin pysähdellä, koko homma jumiutuu siihen, että ihmiset valittavat näistä meluista? Se riski on tietysti olemassa ja sen takia kaikki me toivomme, me hanketoimijat, viranomaiset sekä sitten tuulivoiman vastustajat, että meillä on selkeät ohjesäännöt. Meillä on selkeät ohjesäännöt, minkä mukaan voidaan katsoa, että tämä luvitusprosessi on tehty ja silloin kaikille pitäisi olla selvä, millä pelisäännöillä sitten tässä luvituksessa edetään. No Kalevi, yllytättekö te ihmisiä, vääristelettekö te noita mittauksia? Tässä on selvä eripura tässä asiassa. Jos joku vääristelee, niin lähetäpä siitä, että me käytiin läpi 51 konsulttiraporttia näistä voimaloista. Yhdessäkään näissä ei ollut noudatettu ympäristöministeriön antamia näitä ohjeita, mihin tässä Haminassa viitattiin, vaan sieltä puuttu esimerkiksi sisämeluarvio, sieltä puuttu tämä amplitudimodulaatio, eli se hyppivä meluarvio. 3 raportissa oli tehty sen verran töitä, että siellä oli sentään niin kuin sitä sisämeluarviota yritetty tehdä niin kuin yhden asunnon osalta. Jos ympäristöministeriö on antanut tämmöiset ohjeet, tietäen, että se vanha laki, 20 vuotta vanha laki, ei kerran sovellu näihin tuulivoimaloiden meluarviointiin. Miksi sitä ohjeistusta yhtiöt eivät halua noudattaa? Sen takia, että ne voimalat, niin kuin tuossa sanottiin, halutaan rakentaa mahdollisimman lähelle asutusta, koska siinä on infrastruktuuri, siinä on voimalinjat, pitää saada 200-300 tonnia painavat koneistot kiireesti sinne perille, jotta päästäisiin syöttötariffin piiriin ja nimenomaan korotetun syöttötariffin piiriin. Miksi on kiire? Kiire on sen takia, että korotettu syöttötariffi yli 10 senttiä per kilowattitunti on voimassa vain vuoden 2015 loppuun asti. Sen jälkeen se laskee jonkun verran. Eli tässähän on hirvittävä kilpajuoksu nyt korotetun syöttötariffin ohjaamosta, laittakaa ruutuja ja jatketaan juttua. Mikä se on se? Eli siis tässä on oleellista se, että Suomen valtio on tehnyt todella kovan tarjouksen nyt tuulivoiman tuottajille. Eli normaalin, jos 40 euroa maksaa megawattitunti, niin siihen päälle maksetaan veronmaksajien rahoista 65,3, tämä on noin hintoja, ja se takuhinta on yli 100 euroa megawattitunti. Eli tässä on niin kuin luvassa todella hyvä tuotto ja taattu tuotto. Ja sen joka on johtanut tähän kultaryntäykseen, eli valtavaan kilpajuoksuun. Kuka ensin ehtii, niin se saa parhaan potin. No onko tämä oikea tulkinta? Onko menossa kultaryntäys ja nopeimmat voittavat ja saavat veronmaksajien rahoista potin? Tukijärjestelmä on nimenomaisesti luotu näin, että tuulivoimainvestointeja saadaan nopeasti Suomeen, koska EU-velvoite painaa meitä kovasti päälle ja meillä pitää olla vuoteen 2020 mennessä 2500 megawattia tuulivoimaa, niin tämä porkkanajärjestelmä luotiin siten, että nimenomaisesti tätä korotettua tariffia, minkä mainitsit, niin maksetaan vuoden 2015 loppuun asti. No totuus on kuitenkin se, että mikäli vaikka tämän vuoden aikana rakennusluvat saataisiin valmiiksi ja lainvoimaisiksi, niin itse asiassa nämä tuulivoimat ei ehdi nauttia tätä korotettua syöttötariffia kovinkaan pitkään.
Eli todellinen tukitaso, mitä sitten katsomme, on 83,5 euroa per Sekin on aika megawatt. kova Kyllä. tuki kuitenkin. Merkittävä, ja täytyy ottaa huomioon sitten kuitenkin, että vastaavallinen tukijärjestelmä on yli 20 EU-maassa. Ja kun vertaillaan Suomen tasoa näiden muiden EU-maiden kesken, niin meillä on itse asiassa erityisen matala tämä tukitaso, että Saksa ja Iso-Britannia, kaikissa näissä on kovempi tukitaso. Onko tässä kiivetty niin sanotusti takapuoli edellä tuulimyllyyn? Koska ensin on ikään kuin päätetty tavoitteet ja alaitettu insentiivit, siis houkutteet, rahalliset houkutteet. Ja nyt sitten ruvetaan miettimään, että kuuluuko niistä jotain ääntä. Juuri näin, niin kuin tuossa johdannossa sanottiin. Meillä ei ole Suomessa mitään kiirettä tämä uusiutuvan energian tuottamiseen nimenomaan tuulivoimalla. Meidän uusiutuvan energian tavoite vuoteen 2020 mennessä, joka on Kioto-sopimuksessa sovittu, on 38%. Loppuenergiasta pitää tuottaa uusiutuvalla energialla. EUn tavoite on 20%. Suomen tämänhetkinen tuotto uusiutuvalla energialla on jo 33% ja me ollaan edellä tavoitteista. Ei meillä ole tuulivoiman rakentamisessa mitään kiirettä. Sanotaan niin kuin vanhoissa lännen elokuvissa sanotaan, että pitäisi sanoa, että hold your horses cowboys, rauhoittukaa. Tehdään nämä voimalat hallitusti, ensin riittävän kauas, jotta tiedetään, että mitä melua niistä aiheutuu. Mitataan ne ja tutkitaan ne ja katsotaan, mitä sitä tulee. Ja sen jälkeen voidaan vaikka hinata niitä vähän lähemmäs asutusta, jos näyttää siltä, että niin voidaan tehdä. Mutta ei toisinpäin, että käytetään ihmisiä koekanineja. Niin paljon, niin hyviä kysymyksiä, mutta niin kuin sanoit, hold your horses, meidän aikamme on täynnä. Tamir Fared, Kalevi Nikula, kiitos tästä haastattelusta ja keskustelu tuulivoimasta jatkuu aivan varmasti. Kiitoksia. Kyllä. Ja hyvää kiitos.